Eetu Kaipio, tervetuloa Palloyrittäjien ennakkostudioon. Kiitos, kiitos. Lauantaina Äijänsuolla tulee vastaan Jyty. Ja edellisen kerran Jyty kaatui vieraissa lukemin 2-3, mutta se kyseinen peli oli aika hankala. Millaista peliä sä tästä lauantain ottelusta odotat? No tietysti me kotikenttä on aina vähän erilainen alustana. Mä luulen, että ne pelaa varmaan aika samalla tavalla kuitenkin. Ne tuli aika alas sinne. Ei prässänyt hirveän korkealta. Pallohallinta oli meillä. Mä veikkaan, että se varmaan säilyykin meillä. Että sit meidän pitää löytää vaan keinoa sitten purkaa se matala prässi sieltä tai semmoinen blokki. No, sä oot nyt urallas ensimmäistä kertaa kapteenina. Mikä on kapteenuuden paras puoli? No se, että saa sanoa aina joukkueelle viimeisen sanan just ennen tuota matsia ja ylipäätäänkin. Yleensä jos jotain sanoo, niin kyllä ihmiset kuuntelee siellä. Niitä pitääkin kuunnella. No, kapteenista on kuuluu myös sun lapsuuden ystävä Valtteri Veijänen. Ja muutama ennakko takaperin mä kysyin Valtterilta, että mikä sussa ärsyttää eniten. Niin nyt olisi sit sun vuoro kertoa, mikä Vadessa on paras puoli ja huonoin puoli. No se on kova puhumaan. Se on varmaan niinku hyvä ja huono puoli. Et se on niinku, se luo tonne koppiin ja joukkueeseen tosi hyvä ilmapiiri, että se koko ajan puhuu ja luo sinne tunnelmaa. Ja sit tietysti välillä ehkä sitten voisi ehkä olla vähän hiljempaakin. No, joukkueessa sua kutsutaan Mr. Smoothiksi. Mistä tää nimitys tulee? No se tulee Barcelonan reissulta minigolfista. Siellä mä olin, jos mä en ihan väärin muista, niin taisi olla aika ylivoimainen siellä minigolfissa. Siellä alettiin kutsua Mr. Smoothiksi. Tarkemmin sanottuna se oli vielä Mr. Smooth. Joo. Loppuun vielä, niin terkut yleisölle ja syyt, minkä takia paikan päälle kannattaa jokaisen tulla katsomaan peliä lauantaina. No ensinnäkin hyvää futista, maailman siistein laji ja oma kaupungin joukkue pelaaja. Ja toivottavasti, nyt oli viimeksi loistava tapahtuma, niin toivottavasti jatkuu ja yleisö löytää tänne, niin se sitten ruokkii itse itseään. Et tosi makeita tapahtumia varmasti tiedossa ja koko ajan vaan paranee. Kiitos. Kiitos.